Hyvä joulupukki. Kirjoitan sinulle pitkästä aikaa. Ja toivoisin sinulta... Mutta muistuttaisin sinua kyllä vanhuksista. Muistuttaisin sinua myös nuorista. Työterveyslääkäri yritti laittaa mut avohoitoon, että siellä olisin päässyt psykologille puhumaan. Mutta sieltä ilmoitettiin, että on tosi pitkät jonot. Jos mä oikein muistan, niin mun mielestä ne sanoit joku 6 kuukautta. Ja sitten nämä jonot. Ja sit seinän vierustaa tullaan sieltä. Tervetuloa. Joulu ei täällä näy oikeastaan muuta kuin, että silloin meillä on onneksi aina enemmän yleensä jaettavaa. Me tätä tahkotaan päivästä toiseen tätä samaa. Kiitos. Pidetään tätä viimeistä luukkua yllä. Tämä viikko menee yli 3000 kävijää. Ja sitten muistuttaisi vielä niistä kaikista vaalilupauksista ja toivoisin, että ne pidettäisiin.